konnaa pelottaa. Kasvaa ylleen lankeaa ja syöksy hampaa suurestaan. Konnan siia suunniltaan, toisinaan vaan painunta tarvitaan. Ikäänpä vettä ruistuttaa, viikkoita jo uskaltaa, ensin tulla piilostaan. Hän Sami oiva, miksi tää toistuu, vaan joskus myös yllättää. Kirkkaan taivaan tummentuma, vaan silloin Sami lohduttaa. Kyllä aurinko alkaa vielä paistamaan. Hän Sami ovat mammutti, vertaat sammutti, yhtää Samin selkää. Et sä enää koskaan pelkää, mutta jos sä pelkää, niin repusta ilmestyy kettu. Se lähtee paistaa lettuun, siis se tulee. Sä oot vajaa. Sitten se mikä biisi se on? Jahe valkoinen Sami mammutti. No okei, pitäisikö mitä tästä millä ääntä pitää? Mä en sitä biisiä. Vedä Ankka, Hanhi. Häh? Laulahan Hanni-versio tosta laulaa. Okei. Ei, mä haluan Hanni-versio. Ollaan mä keksin biisi, mä keksin kaikki nyt päästä. No niin. Hanhit tulee muuttaa Afrikasta Suomeen. Kuuluu huuto ääni. Tietää, että kevät saapuu. Se on täällä näin. Ja sorkat tulee. Se tarkoittaa, että ruokkia saa. Ja lammikosta täytyy elämään, kun sorkat siellä uiskentelee näin. On hienoa nähdä ne kahdestaan. Ja poika sen kanssa vielä höpömpää. Sitten on lintuja, joka puolella taivasta, Lopeta jo. kukkuloissa, ikäisikin on iloissaan. Niitä voidaan syödä, ja muuniakin voi syödä. Mutta jos munasta tulee ankka, ei sitä voidaan syödä. Mutta se on silti hienoa nähdä, kun elämä sykkii lammessa. Niin on paljon sorsia, ja niitä voi korsia. Ei sitten sorkat tykkää, että ne uiskentelee. Lopeta jo. Ja ne kalaa nauraa saa, ja sit kalaa pyydyttää. Ei sit. Wow.